No niin, morjesta taas Suomi pelaa taas videon parissa. Tänään on semmonen, että miten minun puhelimesta löytyy. Eli eka on Mobigenin kuvausohjelma. Tuolta löytyy kaikki videot, mitä mä oon laittanut tubeen. Tai no emme kaikkia. Ja sitten on WhatsApp. Kaikki käyttää WhatsAppia. No MTV-katsomo. No kun tää vähän lagaa mun nyt. Sit mulla on Yle Areena. Täältä mä katson yleensä Murtsakin murhamysteeriä, paljon mitään muuta. Täältä löytyy vaikka mitään. No tääkin on tämmönen, ei nyt tuu. Eikö tuli? Sitten mulla on Pikku Kakkonen. Sekään ei taas toimi. Sitten on Growtopia. Sitten siitä mä pelaan sähköposti. Kamera. Varoitus, koska mä käytän nyt tätä, niin kamera. Galaxy Apps. En mä jaksa mitään tommoteita. Sitten Play-kauppa. Tää on kaikkea se, että tämmöset pelejä. Story Mode maksaa 10 senttiä. No. Se mulle on vieskypee. Koska mä en halua sitä. Elikkä täällä löytyy kaikki maailman pelit. Sitten mulla on puhelin. Täältä löytää kaikki tämmöset. Ja sitten tämmöten. Ja puhelin on tää yhteystieto. Täällä on niinku löytyy kaikki yhteystieto. Tai tiedot. Viestit. No internet, sitä mä en kyllä paljon käytä. Mä käytän vaan Googlea. Ja sovellukset. Viivan video mulla on Saunalahti, koska mulla on saunalarit. Siis nää kaikki. Se mulla on. No ei mulla taisi olla muuta. Mä voin näyttää vielä mun Tube-kanavan. Elikkä se on palvelu yksi. No niin. Elikkä se on moro.